Raina Laitinen kanssa. Valessaan tilataan ja meidän kielikokemukset on hyvin vielä lapsen kengissä, jossa on aloiteltu ensiksi kouluttautumisten kautta käynyt näissä kielikoulutuksissa. Ja 2014 tuli semmoinen kontakti meille, että meidän tuotteita pyydettiin Kiinaan. Ja sitä lähdettiin sitten kokeilemaan, että mitä tästä hommasta tulee. Ja vaikeimmat kautta tietysti pitää aloittaa. Niin, se oli semmoinen mielenkiintoinen, erittäin opettavainen kokemus. Ja siinä tuli opettua, että kannattaa olla hyvä lakimies tekemässä papereita. Ja sinne lähti kolme lavaa omenamehua. Ja sitten se episodi tavarat menitettiin, toimitettiin, rahat saatiin ja näin edespäin. Mutta siitä sitten oli aikamoinen jälkeen sen jälkeen. Tuotteet oli sinne mennyt, eli kiinalainen ostaja teki reklamaatio tuotteista. Hän ei niin kuin mitenkään sitten todentanut sitä, että mitä siellä on niin kuin oikeasti mennyt pilalle, vaikka me sitä vaadittiin. Ja sitten luettiin kovasti papereita vaatimuksensa, mitä huonosti näin heille korvata, niin ei sitten suostuttu, koska oltiin sopimuksissa. Oli, että tämmöinen, että 7 päivää siitä, kun tämä on Kiinan tullin läpi, niin heidän täytyy olla niin kuin tehty reklamaatio siitä. Ja he eivät tehneet sitä 7 päivän sisällä, eikä millään lailla ole todentanut sitä, että siellä on oikeasti mitään pilalla. Ja se oli aikamoinen oppi rahaa henkisesti ja tosi raskas kokemus, mutta erittäin opettavainen. Ja siinä paljastui semmoinen, että kun sitä tohjin sitten ja selvittelin, että tämä ostaja ei ollut edes tiennyt, kun hän vaati meidän omenamehun sinne luomuna, niin sitä hän ei luomuna sinne noin vaan saa myydä. Eli hänelle ei varmaan ollut edes lupia myydä sitä tuotetta, että olisiko se sitten tullut jämähtänyt tai jotain, mitä siellä sitten sattui. Mutta jotta sä saat Kiinassa myydä tuotetta luomuna, niin sulla täytyy olla kiinalaisen laitoksen hyväksymä laitosauditointi. Niitä on maailmassa neljä. Eli minun olisi pitänyt maksaa lentokoneelle pieniä miehiä Suomeen tekemään meillä laitosauditointi, jonka jälkeen olisi voinut sitten ollut lupa myydä. Ja se maksaa sen 3,5 tonnia per tuote per vuosi, kun sinulla on siis se kiinalaisen laitoksen hyväksymä auditointi sertifikaatti myydä sitä tuotetta. Niinpä mä jätin kiinalaiset vähän aikaa sitten vauvan. Ja sen jälkeen on sitten tullut olen Ranskapintahankkeessa, mitä Janna Kaalik ja Tuulo Repo. Ja olen siinä mukana ja olen käynyt siellä tutustumismatkalla nimenomaan. Ja sinne on tullut nyt sitten tämmöisen catering-yrityksen kautta tilauksia. Nytkin on yksi kohdallista aikaa menossa. Siellä on lähdetty niin kuin näiden huippukokkien kautta viemään sitä tuotetta. Ja meillä on mennyt sinne rapaperimehua, mansikkamehua ja sitten klökiä. Sitä pikkuhiljaa koitetaan viedä eteenpäin ja saada sitten tukkuun myöskin sellaista tavaraa, että se lähtee tosiaan hitaasti. Ja nyt on tarkoitus, että nämä ranskalaiset tulisi sitten käymään näitä kokkeja myöskin kevättalvella sitten Suomen päässä ensi viikolla, niin tulee käymään meillä ja mä hankin meitä eteen. Se etenee niin sumissu. Että me on päästy Hermeksen alakattelistalle niin kuin meidän tuotteiden kautta. Ja se, että ne tilaukset tulee hirveän nopeasti. Ne haluaa, että niin tiistaina tulee tilaus, että se olisi nyt perjantaina perillä. Ja nämä rahdit on sitten, että tuossa kevät toukokuun lopulla oli esimerkiksi sellainen tilanne, että meidän päässä homma hoitu, kaikki lähti hyvin, mutta kuormali laitsis, kun se piti olla Hermeksi. Ja se ei ole, sinne kuljetusliikkeiden kanssa on se nähty. Ja sitten ollaan Saksan vientihankkeessa ollut mukana, ja siellä on monenlaista kokemusta, eli meidän tuotteet, kun on myslit, marmeladimakeiset, hillot, niin on tuntunut, kun olen itse käynyt ensiksi messuilla, monilla messuilla katsomassa, mitä siellä Saksassa ei myydä, niin hilloja on Saksassa, myslejä on pimeä, tuntuu, että mitään jälkeen niitä ei lähteä tarjoamaan sinne. No, makeisia on yritetty tarjota. Saksalaiset ei osaa syödä makeisia, ei tiedä mitä on seli. Niin se ei ole mitään yksinkertaista sitä lähteä sinne viemään. Et nyt on sitten meidän myslit on valittu semmoiseen, mikä pikkuhiljaa etenee tässä kevään myötä, niin pohjois-saksalaiseen kauppaketjuun. Ja sitä hommaa yritetään viedä eteenpäin.
on koitettu hankkeen kautta maistattaa Saksassa tuotteita. Saksalaiset on nihkeitä maistelemaan, että ne pelkää joutuvansa ostamaan. Siellä on semmoinen juttu, että se on ihan selkeä ero oli, kun osallistuin biovahinmessuille yhtä Food from Finlandin kautta, niin siinä asiakkaiden käyttäytymisessä viime keväänä, kun katselin, että kaikki muun maalaiset tulee innolla maistelemaan ja suomalaista artista ja eksoottista, niin saksalaiset kokee keskikäytävää, että ei tarvitsisi vaan tulla maistaa. Niin se on siellä, niin kuin, ja se niin kuin vertaisi sitten tuossa, kun käytiin Terra Madressa, oltiin Italiassa ruokamessuilla, niin italialaiset on kauhean niin kuin innokkaita myöskin sitten tutkimaan, ja se on semmoinen avoin, positiivinen suhtautuminen Suomeen, ja ollaan tosiaan niin arktisia, ja sieltä kysyttiin paljon lakkaa, mitä meillä ei tietenkään ollut muumista, vaan se oli ruotsalaisilla se lakka Hilloselle. Nyt yritetään sitten saa Helan sijaitos pikkusen Italiaan, ja kuinka ollakaan, nyt sitten aloitetaan tekemään lakkapuolukka ja mustikkahilloita. Elikkä semmosia on minun kokemukset, elikkä ne on hyvin alkutekijöissänsä, ja tosiaan kannattaa käydä katsomassa, että se oma mielikuva siitä, mikä siellä saattaisi mennä, niin se saattaa olla väärä, ja sitten ne yksinkertaiset tavalliset tuotteet saattaa olla ne, mitä Suomesta just halutaan, niin kuin joku mustikka ja näin. Joo, eli tuossa on justiinsa tuolta Terra Madresta. Ja yksin sinne ei tosiaan yrityksenä osaa mitään jälkeen lähteä. Et meidän iso Suomi-osasto on ihailivat aivan valtavasti. Ja mulla oli tuossa Arja työntekijä mukana ja hän osasi italiaa, niin Arja sitten selitti ja minä tein maistiaisia niin paljon. Ja kyllä sillä mullekin muutama sana italiaa tuossa päähän tarttui sitten tämän matkan aikana, kun sitä hoki uskollisesti joka päivä, että siellä oli. Siellä kävi semmoinen 600 000 kävijä. Että siinä oli semmoinen monen metrin massa koko ajan tuossa Suomi-pöydän edessä. Ja erittäin positiiviset kokemukset. Tuli ihan kuluttajatilauksia sitten sähköpostiin sen jälkeen. Että tuossa on siinä alkumetreillä, kun sitä ruvettiin rakentelemaan. Niin. Ja tuo sitten sieltä pönötyskuva tuolta biovahinmessulta, missä oltiin. Ja se oli semmoinen positiivinen, erittäin positiivinen kokemus. Että siellä saa uskoa tuon luomutekemisen. Ja tuli ihan ympäriinsä kiinnostuneita, että jos olisi ollut resursseja, niin olisi tosiaan voinut laittaa niin laivakonteita tai Kiinaan menet tavaraa. Mutta uskon, että sitä ei ihan äkkiä luomuna kannata sinne lähteä tekemään. Mutta sitten tavanomassa, mutta kyllä suomalaiset tuotteet kiinnostaa. Tässä on kiva huomata, että lopetäkin sitä aamulla sitä kuvaa siitä välimaailmasta rakkaudetaan, kun et sinusta suomalainen, niin mitä tämä marmelaadi takia, mitä ostaa sitä söistä ihan senkin takia, että sinä tätä houkuttelee, että katsoa mitä väriläiset sitä kautta osaa. Kyllä. Tosi hyvä kokemus ja se, että kannattaa katsella, jos tuolla messulla kulkee, niin tosiaan niitä pakkauksia, kun mäkin kokoitin sieltä oppia ottaa sen kauppojen ja messujen iskeitä, niin miten se toista pakkaa. Kiitos Aina. Olisi Painalta kysyttävää. Ihan lyhyesti, milloin on aloittanut aloitettu maatilan kautta ensiksi ihan pikkuhiljaa. 2002 vuoden alusta sitten osakeyhtiö on perustettu 2009 lopulla, ja 2010 vuodesta on osakeyhtiö tosiaan vielä perustettu. Hyvin näköinen. Kiitoksia tosiaan kutsusta tähän jakamaan ajatuksia vientimarkkinoista ja meidän kokemuksista. Olen Heli Pöyry-Pertin kartanosta Mikkelistä ja kukaan ei ole meillä käynyt, toivottavasti uusia niin tietämättömiä vieraita saataisiin meille kylään tapahtuman kautta, niin ollaan 1600-luvulta tunnettu kartanomiljöön ja matkailuyrityksenä vuodesta 1978. Ja meidän toiminta on ravintola, puoti, hotelli, puutarha ja nyt olen lisännyt tuonne sitten tästä seminaarista alkaen tämän metsäosion, joka näyttelee meillä vahvasti isoa roolia tulevaisuudessa. No niin, sitten laitetaan tuosta seuraavaa leiskaa. Olen vähän koonnut kokemuksia tosiaan sieltä 2000 vuoden alusta oikeastaan vientiä meillä on ollut eniten. Ja semmoinen 15% on ulkolaisten osuus sekä matkailuyrityksen vieraana että sitten meidän elintuotteiden viennin osalta.
Pelituotteita on ollut markkinoilla jo 1900-luvun alusta, tämmöistä herukkahyytelöä ja ohrasurmoita ja muuta vastaavaa, mutta nykyään vuodesta 2000 tähän päivään niin meillä on semmoinen melkein 300 eri tuotetta, että osa on toki sesonituotteita ja osa ympärivuotisia. Siellä tosiaan ensimmäisiä kokemuksia viennistä oli vuodelta 2000. Meillä alkoi yhteistyö Iittalan kanssa, Valion kanssa, aluksi liikelaajojen ja sitten oli jopa Skandinaavian vuodesta meidän piparkakkuja joulusesongille ja meidän ruusupitteni marjasta tehtyä talvijuomaa. Kontaktit ollaan saatu ihan sillä tavalla perinteisesti, että ollaan ihan jalkauduttu alusliikkeisiin ja sitten sieltä lähdetty etsimään kontaktoitavaa henkilöä, kenen kanssa voitaisiin keskustella tuotteista lisää. Ja sama pätee kaikkiin oikeastaan pieniin ja isoihin yrityksiin, kenen kanssa ollaan tehty yhteistyötä, että kyllä meillä se henkilökohtainen pienyrityksen lähestyminen, niin se on meillä tuottanut näitä yhteistyökumppaneita eri tuotteiden osalta. No siellä uusimpana on sitten, en tiedä näkyykö kuvatekstit sinne. Sinne tuolta näkyy, sieltä linkataan, mutta uusimpana voisin mainita yhteistyökumppaneista Fine Food Company, joka on tässä keskimmäinen kuva alhaalla. Että siellä on Helsinki-Vantaan lentokentällä ollut nyt tämän vuoden puolella niin kolmessa eri myymälässä sellainen kansainvälinen tanskalainen yritys, joka on valloittanut näitä lentokenttien erikoismyymälöitä, niin päästiin sitten heidän valikoimiin. Markkinat on kovaa, täytyy sanoa. Se ei ole mikään itsestäänselvyys, että sinne kun pääsee, niin siellä kestetään. Että siinä vaikuttaa, isot firmat säätelee tietyt ehdot pienelle toimijalle, että tilataanko ensi viikolla 10 purkkia ja pitää olla huomenna hyllyssä, vai onko sitten 800 purkkia ja viikon päästä toimitus. Että siinä täytyy vähän luovia miettiä, että mikä on sitten se oma pelikenttä ja mitkä ne resurssit on. Myöhän ollaan valmiita kaikkea, jos joku kysyy meiltä. No sitten matkailuyrityksen vieraista. Tosiaan mainitsin tuolla, että nousevana kohderyhmänä on meillä sekä Eurooppa että Aasia. Että uusimmat markkinointiponnistukset näkyy jo konkreettisina varauksina. Tällä kentällä me ei oltaisi mitään ilman meidän yhteistyökumppaneita. Meillä on hirveän hyvä yhteistyö Ruralia-instituutin kanssa. Sitten on Mikkelin seudu-elinkeinoyhtiön kanssa, Visit Finlandin kanssa, ollaan hankkeissa mukana. Ollaan niin pieni yritys, meillä on 100-paikkainen ravintola, 5 hehtaarin puutarha ympärillä, missä on 5 hotellihuonetta ja kahvila ja puoti, että me saataisiin jalkautettua kansainvälisiä vieraita sinne, niin meillä on mitään ilman meidän yhteistyökumppaneita. Että meillä on ollut hirmu hauskoja kokeiluja tänä syksynä, oli yhteistyössä Impron kanssa ja Marjo Särkä-Kirkkonen oli vetämässä japanilaisille toimittajille hauskaa ruokakurssia ja siitä näkyykin tuossa keskellä ylhäällä vähän kokemuksia, me saatiin ensimmäinen tämmöinen Pohjois-Korean toimittaja vierailu meille. Sitten tehtiin, se oli tosi mielenkiintoinen kokemus. Ja nyt täytyy sen verran mainita, että 2 viikkoa sitten meillä tuli taksi karkkaamaan pihaa, sesonki on ohi, pihapiiri on hiljainen ja 4 kiinalaista nuorta innokasta naista puhelimien kanssa marssii meidän vastaanottoon. Sitten on silleen, että katsoa, että jee, minne me tultiin pyöriin ympärissä joka paikassa. Ja sitten on, että joo, me ollaan tulossa majoittumaan teille 8 yöksi, että meillä on booking.comin kautta tehty varaus, että tervetuloa. Sitten mä ajattelin, että ai miten hauskaa, että miten he on meille löytäneet, mitä kautta, mitä he haluavat tehdä, mitä he on alueelta varannut, missä he aikoo vierailla. Tarjosin heille meidän pakurikäämä teetä ja istutin heidän pöytään ja rupesin juttelemaan. He oli aivan ihmeissään, että mä kyselin heiltä jotakin, että he on tullut tänne rauhoittumaan, eivät halua tehdä yhtään mitään, ei halunnut tarjoamaan esiretkeä tai opastuskierrosta tai Saimaan Sarmattien vierailukohdeesitettä tai mitä ikinä vaan halusivat olla rauhassa. No minä kuitenkin annoin heille tämmöisen sienivihkosen, että lähtekää nyt kuitenkin, että siellä saattaisi olla vielä mielenkiintoista poimittavaa. Ja sitten annoin meidän paperikassin ja siinä oli monella eri kielellä se materiaali, mikä ollaan saatu ilmeisesti teidän kautta. Niin lähetin heidät metsään, paperikassit annoin mukaan ja pohdin mielestäni, että voi ei heidät eksy sinne. Tulivat takaisin 2 tunnin päästä, olivat tulossa illalliselle kartanolle ja etsivät minut käsinsä ja juoksivat sieltä paperikassien kanssa. Katso, mitä me löydettiin! Kurkkasin sinne kasseihin ja hymyilin, että vau, miten hieno saalis!
siellä oli myrkkysumaagista lähtien kaikki mahdolliset ei-syötävät siedet, mitä voi kuvitella. Ja en tietenkään heille tätä paljastanut, varovasti kysyin, että et varmaan vielä ole ehtinyt maistaa näitä sieniä. Että ei, että hyö säästit ne meidän kokille. Niin kiitos, että minä voinkin ottaa nämä kaikki ja vien tuonne meidän keittiömestari saa sitten katsoa, että mitä näistä teille valmistetaan illalla. Ja toki illalliselle oli varattu sitten sieniä, mutta vähän toisesta keruupaikasta sitten, että ei jäi heille onneksi arvotukseksi sitten, mutta tässä vähän lähialueen esimerkki. Onko mulla aikaa vielä hetken verran jatkaa? Minuutti. No niin, eli siellä tosiaan yhteistyökumppaneista, joka mainitsinkin tärkeistä, ja käytän viimeisen minuutin siihen, että mitä kansainvälistyminen tarkoittaa meille tulevaisuudessa. Ollaan tosiaan pienissä kokeilussa, meille tulee kansainvälisiä vieraita, halutaan niitä telituotteita, mutta selkeästi semmoinen tulevaisuuden kenttä meillä on nämä villiluonnon innostamat projektit ja tämä meidän puhdas luonto, mikä on päivän teemana. Siellä on meidän metsäsarja uutuutena, metsäretkipaketit, pakurit T, jonka tuossa mainitsin. Kartanon metsät on luomusertifioitu tänä vuonna ja toki meidän tarkoitus on tehdä erikoistuotteita meidän omista luomusertifioidusta metsistä. Ja tarjotaan sitten ravintolassa niitä omapyyntikaloja ja muuta, että halutaan korostaa sitä luonnon monimuotoisuutta matkailuyrityksen kentässä kokonaiskaltaisesti. Mä haluan vielä jakaa lopuksi teidän kanssa tämmöisen villin idean tulevaisuudesta, että miten me nähtäisiin, että tämä vienti on meille, niin me haluttaisiin, että Tertti olisi tulevaisuudessa tämmöinen metsähuvipuisto. Ei olla rakentamassa zip-lineja sinne luomumetsään, mutta rakennettaisiin elämyksellisyyden ympärille ja luonnonantimien ympärille tämmöistä aisteille liittyvää kokemuksellisuutta. On se sitten arboreettumissa puun halauksesta metsäkarnikierroksiin, missä maistellaan oman luomumetsäantimia ja näitä erikoistelituotteita. Mutta kenttä on suuri ja työ on suuri ja mielenkiintoinen, että ollaan kyllä kaikessa valtavan innokkaana mukana. Kiitos. Joo, kiitos omasta puolestani, eli olen Kari Kaipainen ja Sunspell Oy:ltä. Ja mä voisin kertoa vähän nopeasti semmoista pientä tarinaa, mä voisin kertoa varmaan tässä pari tuntia, mutta mä yritän kiteyttää sille niin tiivisti tämmöisiä hyviä ajatuksia tähän. Ja ensinnäkin kiitoksia kaikille täällä läsnäolijoille, monet tekevät täällä ihan loistavaa työtä. Ja hienoa, että Suomessa tullaan panostamaan tämän suomalaisen ruoan vientiin. Ja mä jo 12 vuotta sitten ajattelin, että ideana on tämmöinen luomu Suomi ja nimenomaan tämmöinen arktinen puhtaat elintarvikkeet, villiyrtit ja tämä oma aiheeni varmasti liittyy hyvin vahvasti siihen. Eli lyhyesti, niin mä aloitin 16 vuotta sitten tämän koko tarinan yhdestä pussista Spelttiä. Mä heipasin aikaisemman menestyvän, niin sanotusti menestyvän myyntiviran miesuran pois ja vaan totesin, että mä haluan löytää jotain aitoa unikkia ja mä siihen aikaan saan tuolla viitin Loplaaksossa ja eräs naapuri toi pussillisen Spelttin juttuna, että mä vaan totesin, että tässä on jotain tosi hyvää täällä sisällä. Ja siitä kaikki on alkanut ja tää on aikamoinen seikkailu, tää 16 vuotta erilaisia juttuja, kokemuksia ja mä oon aika paljon vetässyt tän toisena niin yhdenteen soulla ja intuitiolla ja on rakentanut tässä matkan aikana tämmösen alihankkijaverkoston. Me pyritään tekemään kaikki niin semmoisella reiluuden periaatteella, eettisesti, ekologisesti, hyvässä hengessä ja vähän tämmöisellä niin uudenlaisella otteella yritysmaailmassa. Eli se aspekti ei edusta välttämättä semmoista perinteistä niin yritysorganisaatiota, vaan nimenomaan niin pyrkii koko ajan keksimään tämmöisiä vähän uusia ratkaisuja, mistä siellä on puhua enemmänkin, mutta siihen ei voi tuosta aikaa. Tämä on vissiin neljäs tämmöinen niin sanottu brändiajatus, mikä kiteytyi tuossa 3 vuotta sitten. Eli tässä näkyy tätä meidän uutta tyyliä, millä me pyritään tuomaan tämä, niin tämä Speltti niin kansainvälisesti brändättynä. Ja tuolla vasemmalla yläkulmassa näkyykin tuo uusi logo, eli Nordic Flavors from Finland, eli tämä on se ajatus. Sanspeltillä tällä hetkellä tietysti se ruoka tulee kotimaasta. Ja se alkaa olla niin ihan ok kondiksessa ja nyt tätä vientitoimintaa ollaan harrastettu tässä ehkä semmoisen 5, 6, 7 vuotta. Ja sitäkin mä oon lähtenyt tekemään ihan puhtaasti intuitiolla, eli mennyt vaan tuonne messuille Saksaan ja lähtenyt pongailemaan ihmisiä ja heilottanut Sunspeltin lippuja. Ja sieltä sitten matkan varrella on jäänyt muutamia semmoisia asiakkaita ja
vaikka mä en ole tähän mennessä ollut meissä varsin vientiohjelmissa, mutta mä uskon, että tulevana vuonna halutaan jo panostaa sen verran reilummin ja ammattimaisemmin, eli haluan ehdottomasti olla mukana sitten niin yritysten kanssa viemässä tätä Suomea maailman kartalle ja maukkaasti ja terveellisesti. Ja tähän voisi lupata tätä puita tämmöisiä hienoja laatusanoja. Sitten tälleen lyhyesti näitä kokemuksia. Siitä on varmaan 5 vuotta aikaa, kun olin tuolla vai 6 vuotta aikaa sitten Biofarm-messuilla siellä Nürnbergissä, ja mä sitten törmäsin tämmöiseen kivaan henkiseen belgialaiseen yritykseen, ja mä sitten kerron, mulla on tämmöistä spelttiä joutunut tänne, ja katsotaan, mitä voidaan tehdä, ja mä menin sitten sinne Antwerpenin lähelle Schotteriin, ja sitten kun mä kerron tästä, että mitä Sasper tuo ideana ja tarinana, niin se sanoi, että sä oot muru. Tehdään silleen, että he hoitaa tämän tuotteen 18 maahan, Eurooppaan ei jakanut kanavia, sinulle ei tarvitse mitään muuta kuin kuruja. Mä ajattelin, että on paha. Tämä oli tässä. Kaikki kuulosti suorastaan liian hyvälle. Ja sitten mulla oli kuitenkin joku ihme tunne täällä sisällä, että ei tämä kumminkaan voi tavallaan, vaikka mä koivan haluaa uskoa, että tämä menee näin, mutta joku se kumminkin alkoi sillä tulemaan niin esille täältä, että joku tässä kumminkin vähän haiskahtaa. Ja sitten siinä loppuun kävi sillä tavalla, että se voittoisuus syy, että myös syönyt mut elämättä. Siinä oli tavallaan se rakkaus tai se intuitio ja kaikki hyvä tunne, mutta sitten tulee se valitettava tämä bisnesmaailman raarillisuus sieltä esille. Eli jos mä en olisi laittanut rajoja vastaan, niin ne olisi oikeasti syönyt mut elämättä. Mutta lopputulos on ollut kumminkin se, että mä en kumminkaan, niin kuin, vaikka siinä oli kaikenlaisia piirteitä, mistä mä en halua sen enempää kertoa, niin tässä, mutta niin tarinan ehkä opetus oli se, että mä kumminkin niin säilytin positiivisuuden, annoin mahdollisuuden heille, sitten ruvettiin tekemään pikkuhiljaa kauppaa ja nyt ollaan tehty 5 vuotta ja ihan semmoista niin lisääntyvää hyvää kauppaa. Eli just niin kuin sanotaan, se rakkaus ja rajat, eli kannattaa uskoa siihen intuitioon ja ideoihin ja juttuja, olla rohkea, hypätä seikkailuihin, mutta kannattaa aina pitää ne rajat vasta tuolla ulkomailla, eli peli on kovaa, eli just tämä kombinaatio. Sitten mulla on jonkun verran vientiä jonkun verran Pohjoismaihin ja sitten pientä projektia Kiinaan, Koreaan ja Sasper on mukana myöskin tämä Food from Germany -ohjelmassa ja se näyttää ihan tällä hetkellä niin lupaavalle ja paljon muitakin sellaisia ideoita ja niin kuin sanottu, että tuleva vuosi tulee olemaan varmaan semmoinen, että lähden hakemaan niin huomattavasti ammattimaisemmin, eli yhden miehen show ei voi enää hirveän paljon pitempään jatkoa, että siellä tulee jotain resurssit vastaan, niin nyt näyttää sille, että tuossa on ihan positiivisia, hyviä tyyppejä ympärillä. Eli lähdetään tekemään se ammattimaiset, eli yhdistetään se arvot, intuitio, rakkaus siihen tekemiseen, mutta tehdään se ammattimaisesti. Olisiko kysymyksiä? Jotkut esimerkiksi tämä belgialainen firma, niin mulla on exporttoimitus, eli ne noutaa sen. Sitten mulla esimerkiksi Norjaan menee tuolla tämmöinen kuin Blue Water Shipping. Sitten mä käytän jonkun verran semmoista kuin toi Scanfor. Ja itse on niin kaivellut nämä tehnyt sopimukset näiden kuljetusfirmojen kanssa. Ja mun mielestä niin näiden firmojen kautta on tosi hyvin. Ainoastaan kerrostettu tälleen, kun menin Norjaan Kuuslavaa ja kuinka ollakaan, niin niillä oli yksi semmoinen vähän vissiin raisulainen alihankkija siinä välissä ja se kuljetus oli niin sanotusti paskana, kun se meni perille ja se oli kuitenkin 12 000 € juttu, niin siinä joutui sitten 5-6 kuukautta muistaakseni odottelee vakuutusyhtiötä rahoja. Että tarkkana pitää olla ja sitten sen jälkeen niin kun on tajunnut, että maksaisi 70 € ottaa siihen vakuutus mukaan. Mutta niin kokonaisuutena niin kuljetusten osalta en ole mitenkään, mitä nyt joka kuukausi joku verran menee jotakin jonnekin, niin ei ole mitään ongelmia. Neuvottelee vaan niin sopimukset vähän vertailla ja käyttää maalaisia, niin on toinen. Olisi siis muita kysymyksiä. Mä voin tarvita. Kirsi Kosonen, mutta ELY-keskuksesta olisin kysynyt teiltä kaikilta, että
minkälainen suhtautuminen tai miten te käytätte verkkokauppaa? Onko teillä sähköinen liiketoiminta, kuinka agendalla, kuinka paljon tulee tilauksia sitä kautta? Tai jos ei vielä ole, niin minkälaisia ajatuksia teillä on kehittää sitä toimintaa? Sanspeltillä ei ole omaa verkkokauppaa, että mä tiedän, että Sanspeltin tuotteita on useissa eli verkkokaupoissa. Mä pyrin itse näkemään nimenomaan näin päin, että pyrin kehittämään välineitä, miten mä voin tukea näitä olemassa olevia verkkokauppoja, jotta se tavara liikkuu sitä kautta paremmin. Että mä en ole alusta asti kokenut, että se ei ole ollut sellaista ydinliiketoiminta-aluetta, eikä halua itse siihen panostaa. Meiltä löytyy pieni muotoinen verkkokauppa meidän verkkosivujen yhteydessä, josta saa näitä meidän klassikkodelituotteita. Ja aikaisempi kansainvälinen loistava yhteistyö oli tämmöinen suomalainen verkkokauppa kuin From Finland, joka vei meidän tuotteita yli 80 eri maahan. Mutta valitettavasti heidän toiminta loppui tuossa vuosi, noin reilu vuosi sitten, ja meillä on vahva kiinnostus ja halutaan etsiä yhteistyökumppaneita, ja olisi hienoa, jos meillä olisi semmoinen yhteinen vientifoorumi. Juuri kysyinkin tuolla aulassa ennen kuin aloitettiin tätä seuraavaa seminaaria ruokailun jälkeen, että tuleeko Arctic Food from Finlandille oma verkkokauppa, koska sinne voitaisiin koota sitten kansainvälisesti koko Suomen tuotteet vaikka, ja jokaisella tuottajalla olisi mahdollisuus sen brändin alla sitten viedä omia tuotteitaan. Että mun mielestä tässä voisi olla yksi sellainen iso yhteistyömahdollisuus miettiä kaikille kumppanuksille sitten. Mutta tosiaan se on vielä pientä ja halutaan sitä kasvattaa. Mutta mitä keinoja käytetään? No niin, minä komppaan Heliä, että tuo suhteen hienot, jos me saataisiin aika... Elikkä meilläkin on ollut verkkokauppaa ja useissa verkkokaupoissa meidän tuotteita myynnissä. Mutta käytännössä mä olen todennut, että se aika, mikä menee sen pienennys sekä laittamiseen, suhteessa, että se laittaisi lavan kaksi, niin se yritän pyrkiä siihen pöydään päällä. Ja suosin tosiaan niitä toisia nettikauppoja. Ja koitan omilta asiakkaita niihin kauppoihin, missä meidän tuotteita löytyy. Mutta niin kuin ainakin omalta osalta katsottu, että meidän ei välttämättä kannata verkkokaupan kautta suoraan itse pyörittää sitä rommaa. Tuohon vielä haluaisin lisätä, että varmaan meillä kaikilla toimijoilla suurin ongelma on logistiikkakustannukset. Sen takia kiinnosti Sanspeltikin kysyä niistä, koska yksittäisen paketin lähettäminen Suomessa on tosi kallista. Saatiin sitten ulkomaille yksittäisen paketin, että kun mietitään näitä, että millä tavalla voidaan tukea pienyrittäjiä ja yritysten vientiä ja muuta, niin kyllä tämä logistiikka olisi melkein sellainen ensimmäinen järjestettävä asia, että meidän olisi kannattavaa lähettää tuotteita pienissäkin määrin ympäri maailmaa. Vielä tähän semmoinen, mikä näkyy tämä kuva, jokainen varmaan näitte. Kiitos. Elikkä mullahan valittiin nämä nyt tämä tyrni ja mustikka kuitulisä tänä vuoden tuotteeksi Suomessa. Ja ehkä niin kaikista tärkeimpänä pointtina vesitsinä on tämä nimenomaan, elikkä mikä tuo herätettävä sisällä, niin se suomalaista superravintoa. Elikkä mäkin olen tässä 15-16 vuoden aikana nähnyt hyvin paljon tätä kulttuuria, suuntauksia ja mennään yhteen suuntaan ja hyvin paljon valitettavasti nojautetaan näihin moniin ulkomaisiin tuotituotteisiin, niin meillä on mahtava luonto, supermarjattelu, hienoja yrityksiä, niin oikeasti meidän pitää herätä ja lähteä viemään sitä viestiä sille peruskansalle, että katsotaan nyt sisäänpäin ja lähdetään tästä suomalaisuudesta rakentamaan niitä niin sanotusti superfoodeja. Eli ne ensinnäkin sopii geneettisesti paljon paremmin ja mä uskon silleen, että totta kai se brändäys on tärkeä, maku on tärkeys, tarina on tärkeä, idea on tärkeä. Eli siellä liittyy paljon tämmöisiä niin asioita ja nämä kaikki yhdistettynä ammattimaisesti, luovasti, iloisesti ja suurella sydämellä ja rakkaudella, niin varmasti menee niin eteenpäin. Kysymyksiä sieltä Tiilas Ravonikoira. Tässä välillä voisin kommentoida, että nämä on just mielenkiintoisia tuotteita, että joskus ihmettelee, että miksi suomalaisessa kaupassa ei ole olemassa suomalaista superfoodihyllyä. Kaikki vierasmaalaiset superfoodihyllyt sieltä löytyy, niin itse olen huomannut, että vaikea on, että suomalaisia tuotteita löytää suomalaisesta kaupassa. Minulla olisi sellainen helppo kysymys, että minkälaisia laatusertifikaatteita teillä on ja mitä on kyselty, missä vaaditaan niitäkin. Onko siellä isoa PSC-tä, FSC-tä vastaavia?
Ei ole vielä, eli sitten on ollut tämmöisiä, esimerkiksi Saksaan meni pari vuotta sitten muutaman, että kirkkoinen spenttiä tuli ylimääräistä, niin siellä piti täyttää sitten niiden niin sanotut ne omat speksit, missä oli kaikkia niitä hienoja kysymyksiä ja niin poispäin. Tässä tullaan niin tulevana vuonna siihen, että sitten kun lähdetään tekemään niin isommassa mittakulmassa tätä pientä toimintaa, niin sitten varmasti nämä kaikki sertifiointi järjestelmät tulee ajankohtaiseksi. Mutta mä oon tällä hetkellä, niin kuin sanotaan, että mulla on vientiä ehkä vuositasolla semmoinen 150-200 tonnia tänä vuonna, niin se on kuitenkin sen verran pientä, että teillä on tavallaan pysyvistä sertifikaateista niin pitkään erossa, kun saadaan sitä oikeasti tätä niin potentiaalia lisää. Varmaan tehnyt nämä tuotteet, siellä on suomalainen kuluttaja taustalla, niin onko nyt siellä tavallaan siis sitä vientiä edeltäksi jonkunnäköinen tutkimustyö, mistä ne muualla voisi tykätä? Se on erittäin hyvä kysymys, ihan loistava kysymys, kiitos. Niin, yleensä esimerkiksi etelä-eurooppalaiset ei ihan älyttömästi tikkaa lakuista, eli se ei ole niiden juttu. Mutta sitten oli silleen, kun yksi uusi yhteistyökumppani niin oli kuluttajamessuilla tuolla Itävallassa, ja ne otti noita lakupatukoita mukaan sinne muutaman myyntiä ihan vaan testiksi, vaikka nekin itse ajattelin, että tuskin ne edes reagoi niihin. Ne vähän maistattelin, niin kuinka ollakaan, niin ne meni ensimmäisen päivän aikana suurin piirtein loppuun. Eli mulla on niin ajatus vähän niin murtaa tämmöistä perinteistä ajattelua, jos ajatellaan yleensä makeisia, niin mehän tehdään normilappu tehdään vehnästä ja valkosokerista, niin tämä on tehty täysyväspeetistä ja kolmossokerista, eli tuodaan niin siihen makeisen ajatteluun, niin mä käytän ajatusta niin sallittua makunautintoja, eli korvataan tämmöisellä niin vähän uudenlaisella alkuperäisemmillä raaka-aineilla tai juttuja, niin se karkki ei enää edustakaan sitä niin sanotusti epäterveellistä juttua, vaan tuodaan se uudesta näkökulmasta, ja tästä jää täysin fiilis. Mulla on tuolla muuten niitä patukoita mukana, niin jokainen voi ottaa sieltä sitten yhden mukaan ja maistella illalla ja nähdä kauniimpia unia. Niin, niin tästä jää semmoinen aikaisen, mitä olin kertoa Helsingissä, oli kanssa rautateollisuuden messuilla, ja siellä tuli brasilialainen pariskunta, ja mä sitten näytin lakuista, niin ne otti 50 taaksepäin, mutta sitten mä rupesin puhumaan heille, jostain kun mä pystytään uskoa minua, että tässä on jotain ne maista, niin jäljistä, että tää on täysin erilainen. Ja muutenkin tuotteissa nimenomaan, että käyttää nimenomaan sitä semmoista luovaa ajattelua, niin mä en pysty löytämään ihan uusia näkökulmia, eli kyllä tässä patukalla mennään vielä pitkälle.